Kuudes lähtöä 5.65 kohde, päivän duon ja totonelosen avaus kohde, ryhmäärämme versille 2000 metriä, ravintola Aito ja Vermon 10 lähtö, käsioiman mukainen. Lop 6, toto 65 femte, toto fyrra first dog, dagens duo first avdeling, starttiin runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään vahvasti liikkeelle 5 Ranta Show. Se havittelemaan kärkipaikkaa, sille vastaavat sisällä 2 Vaasa Sund ja 3 Jamie Ray, ulkoa myös 7 High Stakes. Mennään ensimmäiseen kaarteeseen ja 5 Ranta Show havittelee johtopaikkaa, mutta 2 Vaasa Sund puolustaa sen. Johtavan taakse 3 Jamie Raid, näin 5 Ranta Show jää tavaltamaan toista rataa ensimmäiseksi, 3 sisällä 1 Fast Motion, toiseen ulos 7 High Stakes, 4 sisällä 9 Wild Colchin, terinalla 8 Secret Player. Avauspuolikas mennään aikaan 10.0. Kovat avaukset jatkuvat Vermon syksyisessä keskiviikkoillassa on 1,5 kierrosta matkaa maaliin, 6. lähdössä 5. totot 6-5 kohteessa. 4. ulkona juoksee puolestaan 6 Flori Emily, sitä seuraa 12 Chiari, 5. sisärataa 10 Aspen Hills Amor. Ollaan kartumassa etusuoralle. Kärkipaikalla vetää vauhdilla kakkossuosikki 2 Vaasa Sund, johtaa parilla kilometrillä suosikkia numero 3 Jamie Ray ja 1000 metriä se mennään aikaan 12.0. 14. toinen puolikas lähdetään viimeiselle kierrokselle. 3 Jamie Ray on jäänyt nyt runsaat 20 metriä. 1 Fast Motion, 3 sisällä, 6 Flori Emily kiertää toisella radalla vetäjäksi, kun pahoin väsyy 5 Ranta Show toisella radalla. Tallikaarteesta on 800 metriä kärkihevosella matkaa maaliin. Se johtaa nyt jo 40 metrillä numeroa 3 Jamie Ray, jonka rinnalle edennyt 1 Fast Motion, toisessa ulkona 9 Wild Colchin, 6 Flori Emily kiertää 3. 2 siis Vaasa Sund jatkaa kärjessä, johtaa 30 metriä muita. Sille kolmas puolikas aikaa 15.5. Kovaa on menty ja nyt karkulaista tavoitetaan, kun viimeiset 500 metriä käynnistyy. Kädessä jatkaa 2 Vaasa Sund, mutta etumatkaan enää vajaat 20 metriä ja porukka tulee metriltä lähemmäksi. Maitohapot jyllää kärkihevosella, kun muut tavoittavat sen. 1 Fast Motion tulee toista rataa pitkin selässään, 9 Wild Coltsin, 3 Jamie Ray on johtavan takana. 2,5 metriä matkaa maaliin, 2 Vaasa Sund hapuilee kärkipaikalla. 1 Fast Motion olisi pikku yllättäjä tuota 6-5 peliin, 9 Wild Coltsin olisi suur yllättäjä. Loppusuoraan tullaan on 100 metriä runsaat matkaa maaliin ja ulkoa tulee tasainen rintama. 7 High Stakes on myös hyvässä kirissä. 9 Wild Coltsin haastaa numero 1 Fast Motion. 7 High Stakes tulee myös rintamaan ja tiukkaa on maalissa 1,9,7 välillä. Viimeiset 500 metriä 21.0, siis the 500 meter 21.0. Seuraavan lähdön 7 esittelyyn 10 minuuttia, tiu minuuttia till the filering lop shoe.
Lähdön 6 voittajaksi vahvistetaan numero 1 Fast Motion, 15-6 voittotulos. Maalisuoralla numero eläinlääkäri maalisuoralle. Kaikki valjakot pois radalta. Rata suljetaan verryttelyltä, valjakot pois radalta. Valjakot pois radalta.